Ihan kuin olisin herännyt kuolleesta. Mielellään. Hyvää, hyvää nyt torstai-aamua. Video on kuvattu tosiaan tiistaina. Me ollaan nyt menossa kohti Helsinkiä. Kello on vähän liian vähän. On. Matka on nyt puoli tuntia takana. Pysähdymme tankkaamaan ja varmaan Roopakin hakemassa jotain varmaan kahvia. Ei yllättäis. Kello on nyt 6.30. Minä tässä katson YouTube-videoita, niin kuin aina. Niin Roope, tossa on nyt tankkaakin. Tuolla se on. Mä tankkaan. Heiluta sun huumetukkaa! Roope vähän pelästy, koska täällä on lunta maassa tosiaan tuolla Naantali-Turku-seudulla ei ole. Täällä ruuhkissa. Mikä kovempaa! Saavuttiin nyt Helsinkiin. Rannistolla on kesäkengät ja pipo ja hanska. Silloin kuulemma ihan sikka kylmä. Me ollaan menossa nyt turpa kiinni. Yllätys. Ullatuu. Väärä rakennus. Tja. Se on nyt tää briefi ohi, nyt me mennään Mäkkäriin. McDonald's ja let's go in. Onpa yllättävä paikka, missä me ollaan. Se ruoka on se maistuvin. Matka kohti Kouluun. Anteeksi, mitä? Oulu. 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 Porpo. Terve. No hei, tämmösellä lailla kukkuluuru. Moro. Eri pisteessä. No nää kaifarit menee nyt niinku kimpassa. Mikä homma? No siis mulla on tämmönen turvallisuustakki. Jota noin, niin mä oon nyt valmis sammuttaa kaikkeen sijalle. Nyt lähtee. Sä oot ihan juopaa. Tahta. Homma hoitu kotiin. Just. Hyvä näköistä. Hyvä tahti. Upeeta. Vau. Wow. Siis sä sammutit tulee. No kai se nyt sammuu. Vaan tiivistää sen niin, että sieltä, se ei saa happea mistään siihen palamiseen. Sit haluaisi nähdä. Siis taikuri. Tadaa. Heitettiin nyt kumppanit kotiin ja nyt ollaan matkalla kamppiin. Tulee aika monta e-sanaa, mutta nyt ollaan menossa palaveriin. Meinattiin jäädä kuskin alle. Bolt. Pomppuja. Siis, ihan uskon. Täältä kun hyppäis. Tultiin ottamaan pieni kupponen kahvia. Tyhjä kuhitukua. Oi saatana. Justin Bieberi ei hakata noin paljon. Mä hakkaan jos mä haluun. Ai saatana. Ollaan nyt täällä Raision myllyssä. Toi on roskis. Hissi. Baariin. Litran bisse. Mistä puhut? Kiitos. Poikkea. Joo, kiitos. Nyt naatetaan. Rankka työpäivä on ohi ja nyt pystytään vetämään. Kiitos. Vetää kokista. Työpäivä. Joo. Päivä pulkassa. Kyllä. Homma rokkaa kohta Turkuun. Meillä on hyvä valotus tässä. Nyt on osoitettu linssiin. No niin, pidä siihen. Tää My Day-tyyppinen setti on nyt tässä. Katsotaan, koska me duunataan seuraavaa. Kyllä. Nyt perseillään vielä illalla pikkusen ja heilutetaan tuon huumetukkaan. Kyllä. Adios. Mitä heiluta?